Tosiaan, game on. Pitikö kaveri kuivan? Vai mitä siinä niinku kävi? Varmaan se veti kuivan sitä. Niin. Sä voit Julia ottaa kuvia niin ottaa kuvia. Mun pitäisi olla vähän lähempänä. Okei. Mennään me istumaan. Kysymys kuuluu, onko toi 4 maskissa? Ei se kyllä. Onks tää 0-0? Joo, just alkoi. Joo. Miten hyvä lyönti. Siinä meni Espanjan fossiili äsken kamerasta. Ja hänen puolisonsa. Espanjan presidentti. Niin kuin siis sen VNE on. Hän on siis niin iäkäs, että olisi ehkä aika niin kuin antaa tehtävä jollekin toiselle. On hyvä. On hyvä myös. Come on, Toma! Come on, Toma! Come on! Se näkyy Jiri hiippailevan taustalla, mutta ei uskaltanut tulla ovesta sisälle, olisi voitu kutsua tervetulleeksi. Sieltä tulee Suorsan Kimmo. Omat pelit vielä kesken. Mä en tiedä päättikö. Täytyy katsojille kertoa, että täällä ei ole kellään muulla ilmeisesti kannatusjoukkoja kuin suomalaisilla, koska kaikki muut istuu täällä kuin kirkossa. Niin Suomi-tiimi on täällä niinku läsnä. Tuisku, se oli tosiaan eka erä, eli tilanne on nyt 1-0. Istut sä mun croissantin päälle?
Ei yhtään pöllömpi. Oi. Sitä kolme. Mä en usko, että se on alla kulmaa. Mä en usko, että se on alla kumpaakaan kulmaa. Olisiko se kato keskellä? Joo. Hyvä lyönti tonne, kato. Niin. Lähenee sieltä kolmesta keskelle, niin siinä on AP alla. Tuulina tilanne on siis 1-0 tällä hetkellä. Pieni hetki. Voin kirjoittaa sen tänne teille. Oho. Tuuveina veti senkin. Oli aika hyvä tuuvei kyllä. Kyllä, se on Toma vetänyt tosiaan edellisessä pelissä veti aiemmin yhden tuuvein ja se oli kyllä todella hyvin ja taitavasti vedetty. Se meni säkkiin ja jäi pöytä auki ja siitä putsi. Pyörähtikö nyt vähän kaverille? Taisi vähän kyllä käydä semmonen hupsista heijaa. Miten teillä kävi se joukkuekisan kanssa? Okei. Okay. Aloituksiinhan tuo hävittiin varmaan. Se eka kierros oli aika tyyli. Meidän pojat ei kukaan aloittaa. Joo. Hipsu oli aina kaikki partia. Siitä oli oikeastaan aina, että saatiin pisteellä. Joo. Ellu sanoi tuossa aiemmin, että Toma istuu kuin viilipytty tuolla, niin mä sanoin, että kyllä jos tuossa olisi pönttö alla, niin voisi olla, että jotain tulisi ainakin tuossa kun venattiin tuota peliä, mutta nyt se näyttää vähän chillimmältä. Miksi Kimmo on enää pelaamassa? Mitä? Miksi se on enää pelaamassa? Se päättyi. Se päättyi. Eikö pisteet riitä enää? Ei. Se Se oli 4 laatikkoa. Oliko se suora kappi? Joo. Onko se seiska auki tonne? Tärkeimmät pelaajat oli muualla. Kyllä siinä. Olihan se auki sinne kun velhohia. Nyt hänellä on tullut vähän kannatusjoukkoja paikalle, kun edellisessä setissä ei ollut ketään. Mä veikkaan, että se on saattanut käydä vähän sanoa, että nyt on sellainen tilanne, että tuolla on noin suomalaiskatsomo, mutta ei ole ollenkaan hänelle. Jolohei on pelaamassa paikasta semifinaaliin Niin tällä hetkellä. Joo. Jalo on Joo. pelaamassa, joo. Paikasta semmeihin. Milloinhan ne semit pelataan sitten? Onko nekin just tänään? Semit ja finaalit? Varmaan. Joo, kaikki on tänään. Kaikki henkilöt.
loppuu tän joukkuehomma. Toivottavasti Jalo saa kuvattua ne, Joo. kun me lähdetään vähän käymään kaupalla. Joo. This is your last call to sign up for that 3-person open team. Aika huonoja breikkejä ollut nyt tällä kaverilla kyllä. 7 minutes from now, so if any combination players, male or females, from any charter, just no masters, only one intermediate player. That signs over to the mini desk back behind the vendors. This will be the last call for that sign for you. Siihen pikku pusu. Noin. Julia, Pasasen Mikko kysyy, että paljonko oli Ysiturneessa osallistujia miesten sarjassa. Ja viititkö tarkistaa, niin vastataan. Ysipallossa 467 miestä. Joo, 467 miestä on ollut Ysipallossa. Saaks tällä huutaa? Ei nyt ehkä ihan niitä sun karjuja, mutta sille asiallisesti saa kyllä. Joo. Tai ei me olla keltään kysytty, kyllä me ollaan huudettu. Noniin. Pettäkää korvat. Kama! Kaksi yksi Tomalle. Tähän kun painaisi yhden aloitusysin, niin kaveri olisi kyllä Se olisi kova. Eli on nyt 2-1. Hipsu. Sulle terkkuja, että tuolla oli äsken pöydän takana joku kaljumies. Oli aika turvonneen näköinen. Varmaan kuppi maistunut. Terveisin Stifler. Vastaa, että täällä on pelkästään ämpäreitä. Joo, mä oon kertonut, että me odotetaan täällä ilmaisia ämpäreitä. Mitä mun piti laittaa sillä? Mä laitan.
Ai vittu. Mitä siellä on? Kun mä vastasin siihen, että paskanan lapastee uimalakki, niin sieltä tuli vastaus, ai se oli lakki, rupee iän myötä näyttää Ron Jeremiltä. Sitten sieltä tuli jatkokommentti siihen. Rusketusta tullut, niin luulin Billy Cosbyksi. Oho. Eikö siinä ole leikkiä? On siinä leikkiä. Ei ole leikkiä, mutta on alsaalla. Ei ole siinä niin. Se on mennyt suoraan keskelle. Näen sitä paljon. Kaveri on saanut vähän paikallisia kannattajia, tai siis niinku ei paikallisia, vaan omanmaalaisia tänne. Niillä on vaan aika pienet kannatusjoukot ainakin äänestä päätelle. Otetaanko tää sekaparikappia ihan edelleen? No kun sitä mä katoin, että pelaas ne sitä joo kyllä näköjään ne pelaa sitä finaalia varmaan nyt, tästä sekaparikapin finaalia. Jalo ja hartsa. Monenneko te tulitte sen jalolta? En mä muista enää. Kato, kun se oli niin monta päivää sitten. Se kuitenkin... Jep. Se oli kuitenkin niinku torstain, eikö tänään on maanantai? Siis tää on tehnyt joka ikisen paikan, mitä mä oon nähnyt, niin 2 tohon eteen. Ja nimenomaan vielä tolle niinku oikealle puolelle. Yrittääks kaveri vähän? Niin, en tiedä. Lyökö se 2-pallon aloituksen? Eihän se voi ysissä sitä tehdä. Ei voi just. Ollaan vähän yössä. Jo täällä ajatellaan, että ysis voi tehdä 2-pallon aloituksen. Terveisiä Jussi Lähteenmäki. Niin, tässä kyllä niin. Jontte meinas vetää katsomon rappuset katolleen. Siinä oli toi Jerryn puoliso. Lähdetäänkö kaikki sinne? Mulla on tuttua Skarekalta täällä Jalonpeli kanssa. Noniin. Paljonko se jalonpeli on nyt? Mä tiedän just löysin tämän katsomaan. Hei, voiko joku tsekkaa paljon se jalonpeli on? Se jo. Mä voin. Eikä... Mä en tänään pelejä kenelläkään. Nyt on kyllä. Ei mutta täällä se ilta juttu. Joo. Oliko siellä jotain ilmaisia? Jenna Jokiselle terveisiä, että kaikkien lempijuoma ei ole ilmanen.
tarjosi sille se mainosti hänen lempijuomaa ilman ja sen mielestä skumppali niin paha, että se pystyi juomaan sitä. Se on 1-1. Oho, anteeksi, kamera lähti matkaan. 1-1 jalon tilanne on. Katso mun kettiin pöydällä. Mulla loppu koko akku. Eikö tää on nyt 2-2? Joo. Täällä kyllä pitäisi olla yksi puhuveli kuvaamassa, niin olisi vähän laadukkaampaa matskua. Ja ehkä selostuskin voisi olla vähän laadukkaampi. Mitä sä selostat? Mä en kyllä selostanut mitään. En mäkään ole selostanut, mutta mä oon vaan jahonnut paskaa tässä ihmisten kanssa. Eikö pitää? Ei. Onks toi Jontta toi painava kivi? Mä en tiedä millään lelupalloilla me pelataan. Täällä kysytään hei, että koska ne joukkuesäpinät alkaa, niin milloin teillä alkaa? Okei. Aamulla eli Suomen aikaa päivällä 5 aikaa. Paikallinen 11.34. Ja 11.34. Ei ole Suomessa. Oho. Ollaan aamupäivästä. Ei. Sitten sä tiedät paljon kelloa. Mäkin mitä vittua kello on tuolla 2. Sä tietäis paljon kelloa, jos se nukkuu. Löysit sä Jusa eilen itsellesi jotain menoa? Joo, pokeripöydä. Sä hakattiin melkein sen. Henkisesti. Vielä ei mitään palaa oikein. Me kyllä niin toivottais Pekkis, että sä tulisit tänne. Jos otat nyt lennot, niin ehit vielä. Just se mei. Jos ei puhuveli tuu tänne, niin joudutte sit tyytyä muuhun tai ehkä Juliakin voi kuvata sit jotain. On. Nyt on hyvä. Jarru. Vittu. Taisi tulla se jarru kuitenkin sinne. Eikö jäänyt auki ihan se? Saattaa just näkyy. Mut näkyykö siellä Yksi on. Eiku hetkinen, se voi olla kiinni. No, katsotaan mitä Tuosta neloselta. Hyvinkään poika tekee. Asuks muuten Toma Hyvinkäällä vai Riihimäellä? No niin, se on sitten Riihimäellä. Joo, Aina edustaa. se on Hyvinkään poika sit. Käytämme Hyvinkään. Kai se joskus on Hyvinkäälläkin asunut. Helppo se on, kun käsi menee noin suoraan. Heikki menee. Nyt sit jarru. Ui saata. Musta oli vähän tuntuu, että on vähän rumplaa toi pöytä vai johtuuko se vaan tosta kivestä? Noin niin perkelee hyvässä kunnossa noin verrat ja sitten noin pallot on vähän tahmaisia. Se menee vähän mitä sattuu tässä välillä. Täällä joku kysyy, että eikö Tomaa Kempeleeltä? No siis tarvittaessa. Hei ihanaa Jenny. Kiitos. Mä kyllä luulen silti, että tää ei oo niinku mun ala, että tää kuuluu kyllä tolle puhvelille tää homma. Pätys. Sitten ei Jontte enää mitään jinksauksia. Ei mitään jinksaa. No just vittu jinksasit lyönnistä. Mitä? No just sanoit, että kun käsi menee niin suoraan, että menee pallot säkkiin ja sit lyö vittu seuraavaa ohi. Hihi. Se oli huono päälle. Eihän tää Espanjan Gonzales tee tästä. Tää menee pitkäksi tää eka päivä. Vai jääks No vajaaksi? niinhän se jäi. Kattokaa miten vajaaksi, ei jätti ihan pystyy. Jontta on hyvä jinksa. Sano, että menee pitkäksi, niin se veti lyhyeksi. Tässä mä oon just sitä varten. Jatka tota. Joo. Eli mitä sun sanoa, että tää tekee tästä? Tuli Tomi Seppeliniltä viesti, että Jontelle ei yhtään alkoholia, teet sepe.
Kuule Seppe, nyt se on semmonen homma, että koko loppureissu ollaan humalassa. Mä voisin oikeesti, siis mä oon puhuveli sitä mieltä, että tiedät, jos sä tulisit tänne vähän kuvaan, niin voisi olla oikeasti pikkasen parempi. Tää on niinku tosi niinku sillä hassua, että täällä ei oikeasti ole juurikaan striimejä niinku näillä pöydillä. Nää on kuitenkin niinku finaalipeli, niin tässä ei oo siis minkäänlaista striimiä. Ja niinku... Tai jos se olisi tossa pöydillä, niin oiskin. Niin, mutta kun mä pelaan kato kasipalloa, mä en tiedä mitä pelejä noin niinku on. Nyt täällä on tosi 2 pöytää näkään, missä on striimi. Niin. Niin Typerää, että täällä on 300 että jos täällä olisi yksi puhuveli paikalla, niin täällä olisi kaikilla 300 pöydällä striimit ja puhuveli selostaisi kaikki yhtä aikaa. Ja se veti se hemmetin nelosen säkkiin. Hyvä päivä. Ai. Olisipa hienoa, kun nyt niinku... Ei, kyllä se oli niin. Tupes oli. No, peli on kesken. Näin. Onko tilanne niinku 3-2 nyt kaverilla vai onko 4-2 kaverilla? 4-2 kaveri. Nyt ei mitään muuta Toma kuin vilkku vasemmalle ja ohi. Pakko on hyvä äänetään. Tekee hyvää jutun. Minä tänään finaalipöyvissä nuo satana paskat kolomissa. No, näitä satana paskoja, näitä joustavia muovikolomioita nuo. Näitä paskoja muovikolomioita nuo. Siis ne on ihan surkea. Joo. Ihan surkea. Siis noissa vihreällä pöydällä oli ne kovat muovit. Ne on niin helppo tehdä niitä. Noin, mitkä ovat nyt löysiä, niin Niin, tuu ei millään. saatana. Ellet sä käännä se, siinä on yksi oikea niinku suunta, miten Joo, sit mä pelasin tällaisen isällä pöydällä, niin se oli ihan... niitä, niin sit se saattaa löytyä. Joo. Mähän tein siinä yhdellä pöydällä, tekin ysipakan tekin käsiin, kun oli parempi. Se kolmi oli niin paska, mä vaikka kääntiin mihin suuntaan, niin mä tekin käsiin sen ysipakan. No, melkein paremmin. Niin. Tekiks kaveri tyhjän? Syömään! Kavattomaa! Ysi kyyti siellä odottelee. Kaveri vähän siinä puhaltelee, ei kuitenkaan niin pahasti mulkassa nyt meitä kuin mulkas silloin, kun tehtiin aloitusysi. Että Onko siellä muuten ysireijäs? Oh. Toivotaan hyviä. Pieni hyvä nakki siinä vaan. Parasta on alla, että jäi itse asiassa jäi ihan hyvinkin päin. Aika muutos. Ei ehkä jäänyt ihan niin hyvin karalle, kun Toma siellä vähän pyörittelee. On. Mennä vaan. Tipun nyt sinne. Hyvä. Kama! Käytääkin. Sai kuitenkin liimamaski. Sai osuma 99 on vielä lähempänä reikää. Mä en tiedä voiko sitä enää tosta syvemmälle saada, paitsi säkkiä. Ja Se on holleen. Nyt voi sanoa, että lähellä. Mutta onneksi on kypsä ja tekee two-way-shotteja. Niin moni olisi painanut siinäkin täysiä vaan. Ja syömään. Toi oli kyllä aika... Tulee kuin 2 pallon kyydin. Voiko joku katsoa, että paljonko Jalon peli on? En malta lähteä tästä striimistä. Voiko joku katsoa, paljon Jalon peli on? On loppu vataakko. Julia? Joo. Joo, pieni hetki, Saku, täältä katsotaan, että paljon se on. Ja sieltä painetaan kutosysi kyytiin. Kama! Wappa! What's the score? Score is
4-3 Joo. kaverille. Toma painaa parti siitä. Ja 4-4 kontra-hommia. kaveria tärisee jo konttoriin. Niin sit kontra 9 reikää Edelleen aloituksesta. 1-1. Mitä? Edelleen 1-1. Siellä safety bänne menee. Menee 4-3. Stiku kysyy, että missä on Jorgos? Siellä on. Paskana lapaas pelleen. Sori Jontte, mutta sun naama ei mahtunut tähän kameraan, kun tää on zoomattu. Vaan se viesti meni Stikulle perille. Joo, kyllä se on kerran jo tänne kirjoitettu. No se on tavaran Yksi, merkki. 2. Ykönen Joo, auki. pallo meni Ykönen säkkiin. Ykönen auki, Kakonen keskellä. Hiljaa, niin saadaan kalaa. Toma painaa parti. Älä puhu noin kovaa, tuossa kuuluu tosi selkeästi. Kuuluu sun ääni tosi selkeästi tuonne pöydälle. Ja älä puhu noin kovaa. Siinä oli taas. Who is this guy? He's from Finland. Joo, he's from Finland. Hyvinkään. Riihimäki. Joku taas mainitat Kempeleeltä. Kempeleeltä jostain. Voin kertoa, että tässä peleissä otetaan nakkeja. Hei, Ja me Kaisan otetaan- mies on kuitenkin pöydällä. Kyllä, Kaisan mies on pöydällä ja me odotetaan niitä ilmaisia ämpäreitä. Kyllä lives, kyllä lives. Sitten ei puhuveli inksata siellä mitään. Nyt inksataan niitä hyviä asioita aina. Sitten tulee sieltä. Siitä hipuri vaan tuohon 7 osuma kutosena ja oma tonne 2 pallosta 8 ja 9 takia. Just näin. Avaan. Seiska stoppaa yhdestä meillä. Onneksi mulla on 2 kättä, niin jaksaa pidellä. Mulla olisi siis ollut tommonen selfie-stikki tuolla huoneessa. Mä olisin voinut sen asettaa tähän Se on syliin. Mutta se on se huoneessa. Ei kannata järkeä käyttää Niin. kuitenkaan. Ei. Se nyt on ihan hyvä. Eikö se näe sitä? Hipuri siihen vaan. Hipuria 2 vallasta. Come on. You can do it. Hyvä pohveli just noin. Tästä voi olla ehkä vähän himpun verran vaikeampi sellainen, mutta sano, että liimapiiloon päätyy tää lyönti. No sitä me vähän tässä odotellaan. Kato ihan toiseen päiseen. Se näki se säkki. No tääkin käy. Ei se tuot pääse. Täytyy tonne 7 tosta pääse. Ei välttämättä alapallo ole ihan niinku maksimilyönti tästä. Jos se puoluttaa. Oishan se hienoa, kun Suomi-poika tulisi Silloinkin päästiin. ohi.
Ai se saa kuitenkin, se niin lähellä vallia, että se saa kuitenkin lyötyä siihen pikku alssille. Ei ole helppo nyt. Reeneissä tois helppo löytyy, mutta sitten tolla, että miettii, että se on hillissä kumminkin, niin se miettii, että tämä säkki ja hyvä päälle veto, niin Eihän tää kavoi pääsee tuota varmasti ikinä. miettii sen kumminkin. Eihän tää tuu pääsee päälle tuota. Toivottavasti. Kato, metri. Ei nyt mitään tsägiä, hei. Kun siitä ihan pieni karas jää. Vittu. Safety siinä. Se nyt ei yllättänyt sinänsä. No, pallo on pyöreä. Ainahan näitä freerolleja tulee. Jusa kävelee tuolla kameraan vilkuttelee. No se ei ollut kamerassa, kato kun mulla on zoomi. Mulla on kato zoomi tohon tällä hetkellä näkyy oma takapuoli. Zoomassa. Sinä ei pitänyt mennä vaan se. Kaisan mies painoi ylikulmaa, Kutosen yritti vissiin safety kyllä tässä. Vaihda kulmaa, mihin? Ai niin, no mut kato, Thompsoni nyt lähti tosta, niin ei me nyt sen takapuolta enää kuvata. Me ei mitään sanoa, että lyö jatkossa vaan tuolta suunnasta. Nyt opetti ne vetää päälle mitään. Pasasen Mikolle terkkuja, että panttereita ei ole vielä jaettu. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Olisi hauskaa, kun Tomalla oli semmoinen puhekupla tuossa yläpuolella ja se kertoisi sen, että mitä se oikeasti ajattelee. Säkkiä päällä. Juokse. Hop. Riittävä. Aali. Haluatko, että se pääsee safetyin elämästä? Hyvä. Mutta sehän voi olla, että se safety epäonnistuu. Eikä katot semmonen pelin jälkeen. Joo, se on pelin jälkeen tollasta. Se ihan tarpeeksi painetta ja varmaan niin annetaan nyt se rauhassa. Moikkaa vielä. Mene! Aukio. Ai selvä. Kattokaa Come on, Toma, espanjalaisen come on! ilmettä. Boom, tää on tämä tuu. Siellä käy espanjalaiset vähän kattele takana, että onko auki vai ei. Älkää katelko. Kyllä te kohta näet. Mennin sanoin. Jarru. Pillikirjoja. Tää on kyllä aikamoinen drilleri tää touhu. Mun mielestä tää on ollut ihan tarpeeksi onnekas, niin sen ei pitäisi kyllä voittaa. Herätetään vai?
Mitä se nyt rupee puuhastelemaan? Ai se puhdistaa keppiä. Sitä jännittää. Kato. Sitä jännittää. Vähän kädet rupee hikoamaan, niin se puhdistelee keppiä täällä. Ratsua tähtää. What can I say? He's a lucky bastard. Voi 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 voi. Katsotaan mitä tälle käy. Kyllä se nyt vaan. Espanjalainen oli nyt tässä vähän niinku parempi ja näin vaan nyt kävi, mutta todella upeasti Tomalta, todella hieno turnaus, todella hienoa suorittamista, tekemistä ja joo, ei maha minkään. Mutta tosi upeeta, että pääsi tähän finaaliin pelaamaan. Että käydään kysyä sitten. Tai ehkä kysytään vähän myöhemmin fiiliksiä. Moikkuu!